Tervetuloa Eduskunta TV:n pariin. Eletään keskiviikkoa eduskuntatalossa ja juuri päättyneen äänestyksen myötä Antti Rinne on valittu eduskunnan varapuhemieheksi. Nyt on tapahtunut tällä viikolla paljon ja ministereitä on vaihtunut. Kävikö tässä niin, että eduskunnan luottamus palasi yhdessä yössä tällä viikolla? Joo, tietysti ihan hyvä kysymys ja kyllä sitä tietysti omassakin porukassa mietittiin, että voiko olla niin, että ensin ministeri Paatero menettää pääministerin luottamuksen ja joutuu eroamaan. Sitten sen jälkeen pääministeri menettää eduskunnan enemmistön luottamuksen, joutuu eroamaan ja koko hänen hallituksensa joutuu eroamaan. Ja mennään 2 yötä, tai oikeastaan melkein taisi olla 1 yö, niin sen jälkeen alkaa niin kuin keskustelu siitä, että Rinne takertuukin valtaan kiinni, että hän suunnittelee, että hän jatkaisi ministerinä. Mä luulen, että siinä kävi vähän sit sellainen heillä, että tavallaan niin kuin huomattiin, että hei, ei tämä onnistu, että tämä näyttää nyt jo niin pahalta, että jotain muuta täytyy keksiä. Ja sitten keksittiin, että Paatero palaa ministeriksi. Ja sitten Rinne nousee eduskunnan varapuhemieheksi. Ja kyllä meidän näkökulmasta on niin, että ei Rinne tällä hetkellä nauti meidän luottamusta. Ja sen takia me äänestettiin tässä puhemiesvaalissa tyhjää. Ja Rinnehän sai poikkeuksellisen vähän ääniä, vipinapin sen 100 ääntä tuossa äskeisessä äänestyksessä. Et siellä äänesti perussuomalaiset tyhjää, kokoomus tyhjää ja Huhu kertoi, että aika moni keskustava. Kyllä. Muitakin ministerivalintoja tuli tässä. Vaihdettiin salkkuja päikseen, muun muassa Katri Kulmuni ja Mika Lintilä vaihtui keskenään. Ja tätä on julkisesti vähän ja ivallisesti sanottu, että on pelattu tuolileikkiä. Eikö demareilla löytynyt sit ketään muita parempia ministereitä tähän hommaan? Vai miten kävi niin, että Paaterokin sai sitten uudelleen ministerin salkun? Itse asiassa mä tunnen Sirpa hyvin ja Sirpa on kyllä yksi ihan parhaita demareita monessa mielessä, että sen voin ihan vilpittömästi sanoa. Ja häntä pidettiin itse asiassa Rinteen hallituksen sellaisena vahvana lenkkinä. Ja hänellä oli aiempaa ministerikokemusta ja kokemusta monesta ja kuntaliitosta ja muusta. Ja mä luulen niin, että hän ihan oikeasti joutui tässä tämmöisen ohijohtavan tai vähän koko ajan sieltä täältä sohivan pääministerin niin kuin vähän niin kuin ajettavaksi ja se synnytti sitten tämmöisen tilanteen, mikä loi ensin sen, että Rinne antoi potkut tai kehotti, että Paateron pitää väistyä ja sitten vähän ajan päästä joutuikin itse eroamaan tämän sotkun seurauksena. Näin mä itse ajattelen. Mun mielestä Sirpa Paatero on varmasti hyvä kuntaministeri. Hän tuntee kuntakentän hyvin ja sen hallinnon hyvin Kuntaliiton pitkäaikaisena puheenjohtajana muuna. Hän oli siihen varmaan ihan paikalla. No sitten toinen oli mielenkiintoinen tietysti toi keskustan vaihto. Ja tietysti sitä me mielenkiinnolla seurataan, että sieltä otettiin nyt sellainen vähän niin kuin tiukan ja tarkan talouden puolesta puhunut Mika Lintilä pois. Nyt sitten siihen Katri Kulmuni nousi itse. Ja kyllä Kulmunilla nyt on näytön paikka siinä, että miten hän toimii niin, että hän palauttaisi niiden kepun nyt jättäneiden äänestäjien luottamuksen. Ja ei ole muuten helppo paikka. Katsotaan, Kulmuni on paljon vartijana ja kuinka kauan hän sitten pystyy siinä olemaan, niin sen kallupit näyttää. Kyllä. Viime viikolla kohuttiin postijupakasta ja oli käydä niin, että tämä Al-Holin leiriläisten tilanne ja hallituksen epäselvyydet siinä linjassa oli jäädä varjoon, mutta nyt ne on tällä viikolla noussut sitten uutisissa uudelleen esille. Ja te olette tänään jättänyt kokoomus yhdessä muun opposition kanssa välikysymyksen tästä. Ja missä tässä välikysymyksessä on kokoomuksen kannalta kyse? No meidän kannalta on kyse siitä, että ei hallitus voi väistellä tällaista vastuuta. Eli nythän tässä on tilanne se, että näyttää, että meidän hallitus, Marinin hallitus, sitä ennen Rinteen hallitus, ne ei halua ottaa sitä poliittista vastuuta itselleen tästä Al-Holin tilanteesta.
Ja siellä on nyt yritetty julkisuudessa olleiden tietojen mukaan saada joku virkamiehet tekemään sellainen päätös, mikä kuuluisi poliittiselle ohjaukselle tai poliittisille linjauksille, poliittisille valtioneuvostotasoisille päätöksille. Ja nyt ollaan niin kuin siinä tilanteessa, että se vähän niin kuin tuntuu siltä, että sieltä yritetään nyt vähän niin kuin takaoven kautta tuoda näitä ei pelkästään lapsia, vaan myös aikuisia takaisin Suomeen. Ja kokoomuksen linja on se, että vain pienimpiä lapsia, sylilapsia, taaperoita, eli pienimpiä lapsia, jotka ovat siellä syntyneet ja ovat siellä tietysti vasten omaa tahtoaan tai eivät ole siihen voineet valita, että äiti ja isä on liittynyt kalifaattiin ja ovat jihadisteja, terroristijärjestöön liittyneitä henkilöitä, niin ne lapset pitäisi sieltä pystyä pelastamaan ja tuomaan suojaan, mutta meidän mielestä ei yhtään aikuista. Ja suojelupoliisihan on kertonut tästä aika niin kuin yksiselitteistä viestiä, että ne todennäköisesti jatkaisivat Suomessa tätä jihadistista toimintaa ja ne ovat vakavasti radikalisoituneita ja olisivat todennäköisesti iso turvallisuusuhka Suomessa. Ja heitä olisi muuten vaikea saada täällä myöskään tuomiolle, että meidän arvio on se, että meidän järjestelmä on sellainen, että näytön löytäminen on äärimmäisen vaikeaa näissä tapauksissa. Ja me ei puhuta ISIS-äideistä, vaan me puhutaan ISIS-naisista. Niillä on ollut ihan samanlainen, mä olen itse sanonut, että jihadisti kuin jihadisti. Ja se, että oli Iltalehdessä otsikko, että meni auttamaan sinne. Joo, meni auttamaan, mutta meni auttamaan kalifaattia ja näitä jihadisteja ja Daeshin ja ISISin taistelijoita. Ja kyllä siinä voidaan toimia, jos ei välttämättä ase kädessä, niin pommeja rakentaen tai muusta huollosta vastaten. Eli kyllä he ovat täysin yhtä paljon vastuussa niistä hirmuteoista, mitä siellä on tapahtunut. Joo. Te liityitte tähän välikysymykseen mukaan vasta tänään aamulla teidän kokouksen päätteeksi. Oliko tämä jotenkin vaikea valinta yhtyä tähän perussuomalaisten alulle laittamaan välikysymykseen vai oliko se loppujen lopuksi ihan luonnollista? Ei meille ole vaikea, että jos jollain on valmistelu käynnissä, niin me annettiin heidän tehdä se valmistelu siihen malliin, miten he näkivät, että mitä he haluavat. Sen jälkeen me liityttiin siihen, tehtiin siihen omat muokkaukset, omat tarkennukset, omat korjaukset ja sen jälkeen se kokonaisuus valmistui. Meillä oli ihan selkeä, että meidän viesti oli se, että yhtään aikuista, ei naista, ei miestä, ei pidä tuoda Suomen toimesta takaisin ja lapsia pitää auttaa, kun niitä voidaan auttaa. Ja nyt pitää erottaa se, että vielä se, että joku tulisi sieltä itse tänne, niin Suomen kansalainenhan voi tulla Suomeen ja silloin meidän järjestelmän pitää toimia ja heidät otetaan kiinni tutkintaan ja niin poispäin. Ja jos joku tulisi sitten omaa matkaa, vaikkapa lapsineen, niin silloinhan meidän huostaanottolainsäädäntö ja viranomaistoiminta lähtisi toimimaan vaikkapa satamassa tai lentokentällä ja lapset voitaisiin ottaa huostaan. Tämä toimii kyllä tämä järjestelmä näin, mutta tässä on nyt isoin huoli se, että takaoven kautta ilman poliittista vastuunkantoa päätöstä tätä hommaa ollaan tekemässä. Joo. Keskusta on kipuillut tämän asian kanssa ja Sanna Marin on itse pääministerin sanonut, että tällä päätöksellä ja näillä suunnitelmilla on hallituksen hiljainen hyväksyntä, mutta keskustan mukaan näin ei ole. Ja nyt onkin suuri kysymys sitten se, että miten näette keskustan tässä jupakassa, että pystyykö keskusta puolustamaan tätä hallituksen suunnitelmaa ja linjaa vai olisiko nähtävissä, että esimerkiksi välikysymyksessä, niin keskusta saattaisi tai osa edustajista äänestää teidän kannan mukaan? Ei varmaan uskalla äänestää meidän kannan mukaan, mutta ovat varmaan pois. Näin uskon, että osa keskustalaisista tekee, eivät halua antaa tukea tälle toiminnalle. Mutta vähän tuntuu siltä, että keskustalle käy, he kipuilevat kaikesta tässä hallituksessa, mutta toisaalta heille käy kaikki, kun he saisivat maakunnat tähän maahan. Ja tämä on se isoin huoli ja ongelma. Esimerkiksi nyt kun uutta tai hallitusohjelmaa, niin Kulmuni sanoi, että meille käy pilkulleen se vanha hallitusohjelma. No se on tehty täysin erilaiseen tilanteeseen, taloustilanteeseen. Taloutta on nyt jo sössitty pahasti tässä. Ja se vaan on niin kuin se valtaan takertuminen ja toisaalta kepun kohdalla myös vaalien pelko niin älytön, että he ovat valmiita kaikki.
Joo. Ja nyt itse asiassa viimeisimpien gallupien mukaan, niin olisiko viime viikolla ollut niin, että viimeisemmän viikon gallupin mukaan keskustan kannatus on laskenut 8,7%. Eli onko tässä riskinä, että tavallaan, että jos näitä toimia jatketaan, niin keskusta kutistuu entisestään, vai näettekö, että Kulmunilla esimerkiksi olisi mahdollisuus nyt kääntää tämä suunta ja nostaa keskusta sieltä kannatusalueesta? No mun mielestä se vertaus oli että tämä hallitus on se puuro. No se on kuin puuro. Siitä ei saa niinku selvyyttä, ja kepu on se voisilmä. Ja se voisilmähän sulaa siinä. Näin tässä nyt on käymässä niinku kepun kanssa. Valitettavasti, että hei, niinku, kun mä tykkään tehdä keskustalaisten kanssa yhteistyötä. Keskusta oikeisto on se, joka ymmärtää, ainakin tähän asti on ymmärtänyt, että miten kakkua pitää ensin kasvattaa ja tehdä ennen kuin sitä jaetaan. Ja nyt valitettavasti tämä uuden sukupolven punamulta niin näyttää toimivan kyllä täysin vastuuttomasti. Eli me ollaan holtittomalla lisävelkaantumisen tiellä. Tämä on vakava paikka, että ensi viikolla itse pidän puheenvuoron budjetin palautekeskustelussa. Kyllä mun mielestä se Marinin perintö, niin se oli niin huono, että olisi kannattanut sanoa, että mä en ota sitä vastaan. Että olisi kannattanut tehdä kokonaan uusi hallitusohjelma ja reippaat muutokset budjettiin, niin siitä olisi voinut tulla jotain. Et nyt tämä on vähän tämmöinen niin kuin konkurssipesän perintö, mikä tarvitsisi pian ulkopuolista selvitysmiestä, ja toivottavasti sitä ei tarvita EU:sta asti pyytää. Joo. Eduskunta suuntaa siis kohti välikysymystä ensi viikolla, ja palataan sitten siihen ja katsotaan, että miten sen kanssa käy. Näin tehdään. Kyllä. Kiitos.